Toi on, niinku, olisiko mahdollista, että toi on niinku, tiedätkö, iloisella päällä, kun se pääsee irti tuolta? Se olisi vaan niinku, kiitos, minä lähden nyt Mitä helvettiä? Taas tommonen ovi. Mutta mä luulin, että mä oon löytänyt nää kaikki jo. Vai onks tää vaan se toinen varmaan se toinen puoli siitä, minkä mä aikaisemmin näin. Okei, no niin, aletaas riehu. Ja kato, säkin huomasit se. Hei, kato. No, me ollaan vielä menossa ylös. Kato, nyt tässä mestassa on tälleen kivasti tilaa, tää tämmönen pyöreä huone ja kaikkee. Memory serves, the Jarl's throne was just on the other side of that wall of ice. Whatever. Kiitos. Okei, no niin, valmistaudutaan. No mitä helkkaria? Okei. Voinko mä nyt heittää tätä itse? Ah, mä saan paloja siitä. Hyvä, hyvä. Mut sinne ei voi kiivetä vielä. Stonebeard King. Herätyy! Sä oot ollut kohmeessa vähän aikaa. Nyt lämmitellään! No niinpä tietenkin. Susi! No vittu, nyt lähtee rakki vaihtoon. Moro! No niin. Pois siitä, hurtta! Hetkinen. Otetaan tästä tällainen. Mä en voi. Wow! Ui saatana! Ui! Perkele! Hell yeah! Semmonen mukava aamujumppa, kuten se ollut jäätyneenä miljoona vuotta. Boar Stampede, Runic Summon. Summons a stampede of spectral boars that trample enemies in their path. No joo, mikä ette. Harmi, kun ei voi olla useampi kerralla. Toi orava on kuitenkin tietyllä tavalla aika hyödyllinen. Tosi, jos mä vaan en oo shit, niin me ei tarvita sitä. Joten vaihdetaan siihen mieluummin joku hyökkäystilalle. Katotaas. Nyt vaikkapa. Otetaan. No, miksi mä voi. Mä haluun vaihtaa sen. I cannot equip another runic attack gem while cooldown is active. Jaa, okei. Understandable. Eli minne sitten? Onko mä tuhota tästä jäätä niin, että pääsee kiipeämään? Wow. Vai meinkö mä vaan suoraan... Onko mä vähän tyhmää? Enkö mä näe jotain päivän selvää täällä? Ei. Ota jäätä vielä pois. Atreus, mä en tiiä. Kerro, mitä mun pitää tehdä. Mä en tiiä.
Mistä täällä saa kivetä ja mistä ei? Toi? Se on tommosesta hajonneen näköstä. No niin. Lisää ystäviä. Oi, mitä? No, ehdottomasti. Kun ruokasalissa ei pitäisi riehua, tämä on paikka, missä syödään. Ei mitään tapoja, kusipää. Sä vielä haluat yrittää oikeesti. Noin. Joo, oli se R2 teki ton. Juu. Pien tommonen yö. Te alkaa muistelee, että mitä liikkeitä oli. Hyvä, tuleeks vielä jostakin joku? Niinku noi tuoltesin. Varmaan. Get out of here. Sorry, Rainforesti meni jo. Oli ja meni. Se painuu takas internetfoorumeille ne mähisemään ja jiffaamaan. No niin, seuraava. Sano A. Vihdoin ja viimein. No, se oli semmonen piristävä pien jumppa. Let's go. Jäikö multa mitään tänne vielä? Varmaan saadaan toi arkku jotain toista kautta sitten. Paljon meillä on expaa. No itse asiassa ei sitä ole niin hirveästi tullut ekstra. Aha, onko siinä juhlien isäntä? Something ahead. No toi ei oo Brock tai Sindri. Se on Sindri. Once you retrieve the whetstone, please take utmost care while handling it. It is a priceless relic. Ei tarvi muistuttaa joka kerta, Sindri. Those men, what do you know of them? First, they're not men, they're gods. Well, demigods. Anyway, let's see. Thor's their dad, different moms, sordid story that one. Baldur's their uncle, Odin, dear old grandpa. Oh, and a sister named... Weapons. How do they fight? Oh, of course. Magni's strong. Really strong. Carries a huge sword hardened by cyclonic thunder. And Modi? Ugh. I'd sooner lick a rat than shake that dung heap's hand. His mace and shields are just a cheap knockoff of my elegant work on their dad's hammer. Best to follow my lead and avoid. But, who am I talking to? Why? Is that a piece of my braided mistletoe arrow adorning your quiver strap? Oh, a little memento of your good pal Sindri? I'm so terribly touched. Niin jos se puhuu siitä pätkästä sit nuolesta, millä ne korjastoi viinin sen hihnan, mikä edelleen vähän niinku vaivaa mua, koska se niin halusi päästä eroon niistä se Freja niistä nuolista, mutta se ei älynny, että Atreuksella on pätkästä tossa. So how come
Tän mä haluan tietää. You see, my brother's not as careful as I am. In fact, he prefers to work with metals using his own bare hands. No gloves. Says it's the only way he can hear what it wants to be. Touch enough raw silver and it changes your skin irreparably. That means forever. I wouldn't bring it up to him, though. You know how sensitive he can be. I guess that makes sense. Herkkä kaveri, eikö se niinku enemmänkin, no jaa, ehkä eri tavalla herkkä. Sindri, why don't you just make up with your brother already? Me? Make up with him? Because he's an obstinate pighead incapable of change. Because he says the most terrible things about me, just because he's insecure about his own work, which, let me tell you, is subpar. Because he blames me for the things that aren't my fault. Huh? Like what? Would you pardon me, please? I need to collect myself. Kyllä musta jotenkin tuntuu, että molemmat näistä tyypeistä haluaisi niinku sovittaa sen riitansa, mutta ehkä me joskus saadaan kuulla, että mikä se juttu oli, mikä oikeasti ajoi ne erille. Hitto, jos jonkun naisen takia, niin oikeasti me räjähän vaan nauru. No niin. What do we got? Waste armoria. Fuck off. Travelers Grizzly Trophyä tarvis pikkasen vielä, tätä voisi päivittää. Sais 2 enchantment sokettia siihen samalla. Tätä voisi. Ei se ole kyllä iso. Se ei ole kovin iso päivitys. Mutta ei se kyllä paljon. Meiltä resursseja kyllä vie. Eli no joo, mikä ettei. Päivitetään vaan. Se on kieltämättä hieno. Kiitos paljon, Sindri. Wrist armor. Defenssi nousee. Joo. I don't suppose you could try keeping that claim. What? No, no, just it was a question. I'm fine. Kratos kääntyy vaan ympäri hakkaa naaman sisään. Pääki, perkele! Sä teet vaan töitä, mä maksan sulle. Pidä mielipiteet itelläs, perkele. Joo, ei mitään, kiitos. Sons of Thor. Missä itse Thor on? Niin kuin minkä takia ne on setänsä kanssa pyörimässä täällä? Miksei Isukki tuu paikalle? Vai haluaako Isukki pulloa jossakin himassa ja on pistänyt vaan poikansa tekemään töitä? Missä ne on? Onko se tuolla pinnalla? En sentään ole tänne alas tullut vielä. Niin kuin ainakaan ei ole nähnyt, että toi Giselin pää on nyt niin kuin täysin exposed. Niin se ei oo vetänyt niitä puoleensa, nähtävästi. Hurry, brother. We make a piece of the chisel and be gone before they even notice. No siitä puheen olle. Surrender. The old father demands it. No. Good. This fight is mine, boy. Go. And where do you think you're going? Oh no, brother. The little freak's got a bow. What are we gonna do? No, niin kai sitten. Nyt tapellaan. Menehän siitä nyt isottelemasta. Mikä helvetin maahinen tää toinen on? Veljensä verrattuna. Oi vittu, mikä peukaloisen retki tästä on tullut. Ja
No tän tuut muistamaan kyllä, usko pois! Ui saatana! Kiitos! Mitä? Päästää irti! Kuule, on kaatanut jotain paljon pahempaakin kuin te. Tun tissiposki luulee, että se on cool. Tosin kieltämättä voit lopettaa mun hakkaamisen siellä miekalla, se silti sattuu. Mitä? Mitä ne tekee? Stay behind me, boy. Why do you hunt us? What does Odin want? Don't know. Don't care. Come here, Hathaway. You don't know what that is. Shut up! Don't call me that! Muualle siitä. Can't believe you've lasted this long. Those skinny bones can barely I say, shut up! Calm yourself, boy. Looks like they need a blizzard. Ui! Projektileja, niinpä tietenkin. Hitto, kieltämättä aika kestävää sakkia näyttäisi olevan. Mitä? Päästä irti! Se menee stunni ihan just. Noin. Ja taas. Your mother ugly yourself. She cut up your face if you don't love her. Don't talk about my mother! Don't talk about my mommy. Don't listen to him, lad. Trying to rile you up. Kontrolloi sitä vihaa. The sons of Thor are welcome to try. Hey! Sorry, overstepped, yeah? Kaa käymään vanhaks toi teidän pimeysloitsu. Se tekee taas jotain. Vittu, päästä irti! Ai hitto, mitä AOE:ta. Ai hitto! Ja vielä kerran. Loppuun asti ne jaksaa yrittää.
some ward made the life of him. I'll kill you! Atreya! Control yourself! Oi, mitä? Niin? Oo, nyt pelottaa, niinkö? Säälittävä pelkuri! Selvittiin kuitenkin. Sickness. Fever has returned. Ei hyvä. It hasn't. Roy. A coffin for blood. The boy's sick, he needs Freya. No. Steady. I'll be all right. There you go, lad. I'm fine, see? We should keep an eye on him. Hmm. Niin puhutaan niin vitu mahtiponttisia, ja sitten kato nyt mitä kävi. Toinen juoksee häntä koipien välissä saman tien karkuun. Aa, voi ei! Vittu mitä runkkareita, saatana! Yes, no niin hyvä. Tuo vaan toinen niistä, mistä pitää huolehtia. Tuskin maltan odottaa, että päästään uudestaan juttelemaan sille. Frozen Flame, hyvä. Voi hitto, jos Atreus tulee uudestaan kipeäksi. Ei hyvä. Pitääks tää ovi merkata? Niin kuin aina. Näistä ei vaan tuu nytten merkintöjä meidän karttaa. Oi ei, jospa me saatais oikeesti olla rauhassa nyt hetken aikaa. Toi olisi siisti tappelu. Hitto vie, ja sopivan haastava kyllä siinä piti pikkasen varoakin. Niillä oli hirveästi sellaisia AOE-hyökkäyksiä noilla kahdella. Mä en ihan ollut varma, että niinku joitakin niistä tuntui pystyvän blokkimaan, joitakin ei. Wow. Se on äkänen kiven palane. Enough. Should do. With that we can carve the travel rune to Jotunheim. Get you where you need to go. Oh, incidentally, all those magically sealed doors we've seen can now be unlocked. Like that one round the corner. You can get through that. Can now be unlocked. Cool. Okay. Mutta jos realistisesti ajatellaan. Se mistä se toinen oli siis yllättynyt oli se, että Kratos onnistui tappamaan ton, joka on siis puolijumala. Ja niin kuin selvästikään siihen ei normaali ihminen pysty. Se meinaa sitä, että ensi kerran kun me toi nähdään, se ei ole yksin. Silloin mukana jotakin. Silloin apua mukana. Jotakin huomattavasti vaarallisempaa, ellei jopa Baldur. Find the binding point. Okei. Okay. Hehehe. Mä hauskalla tavalla tehty toi avaaminen. Se aivastelee koko ajan nyt. You killed Magni. That he did. He was a god, but you killed him. Minor Aesir, perhaps, but I. And his father is Thor. Not minor. Not minor at all, him. This will not go over well in Asgard. I defended us. Nothing more. I fear no judgment. Judgment, no. But if vengeance is any concern. Since when can you kill a god? Joo, no se on tarina, jonka varmasti joskus kuulet, poika. Kato, ei niitä pitää lyödä tarpeeksi lujaa, siis sehän se, niinku, that's it. Lyö tarpeeksi lujaa, niin kaikki lopulta kaatuu. Okei, tuolla tollanen. Very nice. Sitten R ja N vielä. Now where the fuck?
Mitähän Sindri sanoo siitä, kun me löydettiin tuommoinen chiseli? Pystyykö se tekemään sillä mitään? Tosin me saadaan kohta puoli meidän kirvestä päivitettyä taas, mikä on fucking nice. Mutta ei mikään optimaalinen niinku keli sairastaa. Tai elämäntyyli. Wow! Mikä show meillä täällä on? Damn! Tietääks se, kun niinku jossakin leffoissa ja mestoissa on niitä sellaisia viihdytysklubeja, missä saattaa joku seductive seductress tanssia lasin takana, niin onko tämä niinku prototyyppi sille? Tosin mä en sanoisi, että tämä on erityisen hotti, ja toi näyttää aika niinku kankelta toi tyyppi tuo. Tähän pystyy... Oh, kato! Tuolla! Joo, no niin, yksi vielä. No aika hyvin piilossa. Siellä se on! Ne oli hyvin piilotettu, hitto vie. Etenkin kun tää ympäristö on vielä tämmönen valko-sinertävä, niin ne ei ihan niinku paistanut silmää heti. A glacial catalyst, a shard from one of Hell's glaciers. It can be used to upgrade the charm of infinite storm. Okei. No, sä oot huilannut täällä. Mä otan tän. Kiitos kun vahit sitä. Sikana Hacksilveri, nice. No, käydään vähän juttelemaan Sindrille, päivitetään meidän kirves ja lähdetään takaisin Lake of Ninelle. Ainakin sinne meidän pitäisi mennä mun mielestä. Joo, mä tiedän. Joo, totta kai, oli Leviathan X upgrade. Okei, mitäs uutta siihen tuli? Onko se vaan vähän... Hetkinen, nyt ei ainakaan paista heti silmää, että mitä se olisi sille tehnyt. Onko se taas vaan vähän enemmän kultainen? Terän muoto ainakaan ei muuttunut. No ja. Mennään sen nauhoitteen sitten, voin ihailla, miten semmonen pieni joku extra detaili tulee sinne. Katotaas tota niin skillejä. Expaa nimittäin on taas vaikka muille jakaa. Mitäs täällä? Tässä on tää saa 8 noita ja... Tää on tää Slam Attack. Unlock a third and final life while in the switch stance. Pitäisikö mun oikeesti alkaa miettiä tätä? Switch action on vaan se moment after any Leviathan X attack. No kokeillaan, otetaan tää testi. Katsotaas vähän, että miten se oikein toimii. Eli... Tosta sen tunnistaa. Kratos tekee tollasen liikkeen, okei. Okay. Eikä tää on vaan niinku perus spämmiä. Cool. Auttaa, jos on niinku monta vihollista, niin se osuu useampaa. Yritän soveltaa tota noissa taisteluissa sitten. No, nyt pitää vasta lähteä menee. Tässähän oli se yksi... Ilman Kosne ei merkkaantunut karttaa, koska nää oli vaan... Oiko teitä tässä paikassa? Symbol of Courage? Eikö mä ollut poiminut tota? Oliks toi tossa niiden aikaisempien taistelun aikana? No, saatiin se nytte. Katsotaan, päästään rikkomaan asioita taas. Jop. Sitten, oisko tossa? Noin. Sentään siihen ei pidä alkaa piirtelee hymynaamoja tai mitä. Pari kertaa kopauttaa vaan. I just realized. Magni didn't come back to life. That is interesting. It's known the Aesir find their own way to Valhalla. No Valkyrie escort, no processing at the gates of Helheim. That may be significant. Voinko mä kantaa tollasen räjähden jutun mukanani? Voinko se vaan laittaa taskuu kytemään vähäksi aikaa? Puotinko mä sen just? Ei saakeli! Oh, mä sain sen... Okei, okay. Hei, ei mitään, en valita. No niin. Ja se just loppu. Okei, se pitää varmaan hakea jostain muualta. Ja sama tän jutun kanssa. Pidetään vaan silmät auki. No siellähän sitä on. Ei tarvinnut kaukaa etsiä.
Poika, tuus vähän purkaa stressiä tähän. Just näin.